kaikille. Nyt mä ajattelin kuvata tällaisen eläinaiheisen videon pitkästä aikaa. Elikkä siis me ollaan tilattu taas paketti meidän lemmikeille, kaneille ja erityisesti kaneille. Ja niin. Elikkä siis varmaan mietitte nyt, että miksi mä tilaan kaneille niin usein. Ja niin. Elikkä mä siis tietenkin, koska meidän kanit tarvii niin paljon kaikkea tarvikkeita. Sitten kaikkea tarvikkeita. Sitten ne tarvii kaikkea, ja meillä on vielä kaninpoikasia, niin sitten ne tarvii niitä kaikkia juttuja kaneille ja kaikkea. Niin. Sittenkin me tilataan niin usein kaikkea sieltä. Ja sitten vielä miksi mietitte, että miksi petän koiratarvike. Juuri sen takia me tilataan sieltä, kun siellä on edullista, halpaa ja nopea toimitus ja iso valikoima vielä. Niin. Juuri se pystytään siellä kaikkea, mitä meidän kanit tarvii. Ja eikö se, että tämä lippis on tosi hieno. Sopii tähän mun luukkiin, eikö vaan? Ja tosi hieno varmaan on, mutta joo, avataan toi paketti, mikä mun selän takana on. Ja niin, sitten katsotaan, mitä sieltä löytyy. No niin, sieltä löytyy sitten tällaista. Tähän väliin, että pistäkääpä kopistustelua ja tilkaa tuolta alhaalla toi kanava. Ja sit vielä se, että tuolta infoboxista tuolla alhaalla, näissä maksoin edellisissä videoissa, että sieltä löytyy kaikkia tietoja. Ja onko se nimi infobox? Niin, mun mielestä se on, ja mä sanon sitä sitten sillä nimen, mutta mä en kyllä välillä korjailla sitä, jos ei se olekaan. Enkä se tuli kaikkea tietoa, kuten esimerkiksi tämän vuoden ja viime vuoden Halloween-videoissa oli niitä, mistä niitä saa, niitä kaikkea. Ja ne arvosanoit että sillä, ne löytyy aina sieltä alhaalta tämän vuoden ja viime vuoden, mä sanoinkin se varmaan. Niin, sitten löytyy esimerkiksi mistä paikasta niitä ostettu, mutta tänä vuonna ei ollut hintoja, ehkä viime vuonna saattoi olla hinnat, ja missä kaupasta mä oon ostettu. Mutta aloitetaan kuitenkin nää kanin. Ja niin. Elikkä täällä on paljon tätä tällaista kuplaa ilmaa. Tällaista ilmaa. Ja pakkausilmaa. Tällaista. Onkohan näitä pakkausilmatyynyjä? Näitä nimi? En tiedä. Jos tiedätte, niin hyvä. Sitten täällä on 3 juttua, mitä me on tilattu. Tai siis mä en tiedä. Tässä on tällainen, tää on varmasti tää tuote, mutta en tiedä. Eiköhän ole. Tää on dropsisekoitus, mutta tää sisällä ei ole mitään. Ja sekin mielenkiintoinen arvoitus, mutta se on tuon. Mä näen sieltä. Tällaisia dropsisekoituksia kaneille. Ja niin. Tällaisia dropsisekoituksia. Nämän näköisiä. Ja nämä on mielestäni tosi kivoja, niin kanit tykkää. Varsinkin nuo keltaiset on meidän kanien lemppareitakin, meidän poikakani. Mut käti, no en mä tiedä. Kai sekin tykkää niistä, se tykkää kaikesta. Täällä on tällainen Rosewood is a small animal thing bird from Parker Luofa Hola. Eikä mä tykkään näistä Luofa... Au. Luofa Hola heluista. Leluista. Ne on tosi kiva, kun näistä tästä tällaista ja tällaista pehmeätä, tai siis tällaista makeriltavaa tällaista pehmeätä, tai siis tällaista, onko tämä mikä tämän nimiä? Siis mä en kyllä nyt yhtään tämmöistä. Tämä on Rabbit Hamster and Otter Small Animals, eli pienille eläimille, koneille, hamstereille ja pienille eläimille. Ja täällä on tosiaan palloja, mitä pysyy makerilla ja meidän kaninpoikassa, että tällaiset. Kun niillä ei oikein ole mitään aktivoivaa, vaan se nyt saa aktivointipalloja, että pyörittää niitä sitä tippukakkia. Niin itse asiassa aktivointipalloja on 2 kappaletta, mutta ne ei ole oikein niiden juttu. Ja joo. Sitten seuraavaksi, tai vaikka viimeinen, tällainen. Tää niin tällainen. Avataan tästä sieltä. Tää sydästä on aika lyhyt, jos mä lopetan sen nyt. Tällainen. Kanin tällainen. Kanin tämmönen, mikä tää on? Kanin tää tällainen koppi. Ja avataan sitä. Ja tässä on musakset. Ja niin. Mä haluan nähdä miten nämä tää, koska mulla tässä videossa on aika lyhyt. Ja en näyttä tykkää, että lyhyt videot, mutta
Tuskin tehdä 4 minuutin videota haluatte YouTubeen. Niin sen minä voisin tulla nyt pidemmässä. Täällä on ne painavat osat. Älä kipu. Ups, nyt se mennään tippua. Niin. Täällä on osia. Tällä tehdään pahvinpala. Toinenkin pahvinpala. Joo. Siellä joka ei mitään lähettää. Ja nyt mä otan nää osat täältä. Ja katsotaan sitten sen jälkeen. Joo, mä sain nää kaikki osat tuolta. Tuolta paketista. Ja niin. Ja joo, mä sain kaikki osat sieltä, mutta tässä on niin iso työ, että mä et saa katsoa videoa vielä koko sitä. Eli mä voin näyttää nää osat. Eikä tämmönen kulkuaukko, missä tää sekani menee. Tää on tosi iso. Yllättävänsä, mä luulen, että se on tosi pieni. Toinen aukko. Tämmönen aukko. Sitten tämmönen aukko. Miksiköhän tää pala menee tälleen? Ei varmaan sitä myös. Okei, kyllä se ihan ok sitten näkyy, mutta... Miksi se menee vinoon? Tässä on ehkä vähän paremmin. Miksi tämä menee vinoon? Ja tämmöinen palanen, sitten on kattopalanen ja sitten on joku pieni levy täällä. Tämmönen johtolevy. Sitten on tämmönen kattopala. Tällaisia. Ja mä en saa koko tässä, niin tässä on jo ruuveja. Mitä kaikkea? Jos on mukana, että mä eikö alkaa koko ajan tätä seidaa tässä videossa, vaan niin lyhyt video, mutta ei voi mitään. Joo. Tällaisia ehkä ohjeita tässä on. Hyvä kootaa, niin mä en jaksa alkaa perehtymään tähän nyt. Joo. Mä tykkään... Ai. Ja tää on muuten tosi hyvä tämmönen Alpron. Ei oo mikään yhteistyö. Tämä video ei muuten ollut minkään kanssa yhteistyössä, mutta tämä Alpron Soiva juttu on, ei ole mitään vasta mainontaakaan, vaan tosi hyvä. On muuten hyvä. Tässä yhdessä kerritaan vielä vegaanista. Joo, tämä on vegaanista, tämä on siis soijamaitoa, eli vegaanista. Mä olen kasvissyöjä, niin senkin mä tätä. Ja kasvissyöjä, en vegaani, vaan kasvissyöjä. Joten joo. Tämä video tässä. Joten tässä oli jo pitkä, muuten se on tosi tosiaan katsottavaa, kun tää on pitkä, mutta joo. Paljon roskaa tässä tuli jo. Tällaisia tilasin, ja mä tiedän, että tää tulee tosi kuvan käyttöön, ja poikasista, kanipoikasista on tulossa videota. Ja mä katsoisin tällä ensi viikolla, mä en tiedä, mä en jaksa alkaa kuvaamaan 20 tilaajan spesiaalia, joku on kysynyt sitä, mutta 20 spesiaalia ei ole tulossa, vaan mä odotan 30 tilaajan spesiaalia. Mä ehkä joskus saatoin sanoa, että 20 spesiaalia on tulossa, mutta 30 spesiaali on tulossa sitten, kun saadaan 30 tilaajaa. Ja niin, tällainen. Tää tulee tosi kuvaan kautta. Mutta se on sitten, moi moi, pistäkää pakko pistää tykkäsit, ja kannattaa aina vaatat alhaalta, ja niin. Pistäkää pakko pistää sitä kerran, että otat sen tilauksessa. Ja niin, moi moi!